Esittelemme ilmailulajin, joka kasvaa nopeiten maailmassa. Suomeen tämä laji rantautui 10 vuotta sitten ja nyt innokkaita harrastajia on 200. Ei muuta kuin moottori käyntiin ja taivaalle. Taas on se ilta, jolloin Muhoksen pellolle kerääntyy isoja miehiä, moottorireput selässä, liitovarjo käsissä ja pieni virne naamalla. Mahtuu monta harrastuslajia minun reviirille, muun muassa moottoripyöräily, vetouistelu. Tämä on ykkönen. Lentäminen on aina kiehtonut ihmistä. Moottoroidulla liitovarjolle se onnistuu lähes kaikilta, kunhan vain ilmaan pääsee. Ehdottomasti starttaaminen on vaikeinta. Itse lentäminen on todella helppoa. Jos osaa ajaa polkupyörällä, osaa lentää varjoliitimellä. Kokenut lentäjä voi liitovarjolla tehdä lähes samat temput kuin taitolentokoneella. Marjapaikat eli hillasuot on hyvä etsiä sitä ilmasta käsiin ja näkee sitä kaikki mahdolliset eläimetkin ketusta lähtien. Sitten porohoidossa on myöskin yksi meidän seuran jäsen käyttänyt apua. Tällä pystyy niin lähellä lentää, että suurin piirtein poroa pystytään potkemaan takapuolelle. Aina löytyy kuitenkin jotain, mitä voisi parantaa. Osa haluaisi pysyä ilmassa pidempään, mutta tankkaamaan on pakko jossain vaiheessa tulla. Se on ollut kyllä meillä tuossa niin semmoisena yleisenä puheenaiheena, että mikä on lentotankkaus tässä koneessa, vaan ei ole vielä keksitty kyllä. Moottoroidulla liitovarjolla voi lentää myös talvella ja tuntea vapauden tunteen. Vain kovimmat pakkaset saa nämä miehet pysymään maassa. Vapaasti tuolla ilmassa saa lentää, mennä ihan mihin haluaa ja pystyy nousemaan ja laskeutua ja kaikki se vapaus mikä siinäkin. Hienoa hommaa, jos ei metsäpalojen savut yskitä. Joo, kaunista katseltavaa, komeita maisemia. Seuraavaksi katsellaan Visan sääkarttoja.